Joo, eli seitsemäs harjoitusryhmä. Toisin kuin aikaisemmin, meillä on tällä kertaa kanssa vähän tähän kurssiin liittyviä ilmoitusasioita. Olette varmaan huomanneet, että tuossa noppasivuilla on projekti kakkosesta lyhyt kuvaus. Eli siinä käytännössä projekti kakkosessa on tarkoituksena tehdä testaussuunnitelma ja yrityksen yleinen testausstrategia. Ja näissä lopuissa harjoituksissa, mitä tässä nyt tämän periodin aikana käydään, puuhaillaan lähinnä noiden dokumenttien kanssa. Ja aina joka viikko olevat yhdestä tehtävästä voitte enempi tai vähempi käyttää sen vastauksen pohjana siihen harjoitustyöhönne. Ajatuksena siis se, että jos teette näitä viikkotehtäviä, niin te saatte valmiin pohjan sille tai sellaisen pohjan sille projekti kakkoselle, että täydennätte sitä ja lisäilette sitten yksityiskohtia ja muuta sellaista pientä keissiin liittyviä asioita ja muita siihen työhön. Viime viikolla meillä oli puheena testitapaukset, niiden dokumentointi. Tämän viikon tehtävissä tehdään testaussuunnitelmaa. Agile-suunnitelma tai semmoinen hyvin yksinkertainen suunnitelma riittää tänään. Mutta projektissa sitten ajatuksena on se, että teette, jos ette nyt varsinaista pääsuunnitelmaa ja hajautettuja vaihesuunnitelmia, niin ainakin sitten yhden vähän isomman tai tärkeimmin speksatun setin. Ja tosiaan tämänkin viikon tehtäviin luennon 7 linkin kautta löytyy pohjia. Meidän kurssiprojusta löytyy oikein hyvä malli. Ja sitten tuossa standardissa, mikä löytyy sieltä muu materiaalisetistä, sieltäkin löytyy ihan kivasti jotain pohjia, että ei tarvitse taaskaan päästään tempasta näitä juttuja esiin. Ja tosiaan tällä viikolla on 3 tehtävää. Ensimmäinen käytännössä on se, että kattokaa, miten toi 29119 dokkari speksaa pää- ja osatestaussuunnitelmat. Mitä niihin tulisi laittaa, minkälaisista asioista niissä puhutaan. Ja niitä dokumentteja esimerkkinä käyttäen, lyhyt testaussuunnitelma edelleen sille terveyslaskurille. Ajatuksena se, että meillä tehdään jotain perus B-mallin mukaista juttua. Mustalla laatikolla tutkitaan integrointi- ja yksikkötestauspuolta. Sitten järjestelmä- ja hyväksymistestaus tehdään tutkivalla testaamisella. Eli tällainen malli. Ja tehtävässä 2, kun olette päässyt alkuun sen kanssa, suosittelen siis, että aloitatte tosiaan tekemällä semmoisen agilen testaussuunnitelman esimerkkiä käyttäen olevan version, niin miettikää, tai tehtävässä 2 ajatuksena on se, että laajennatte suunnitelmaa siten, että siinä tehdään pian verkkopalvelu, kuten esimerkiksi verkkokauppa, tai se laitetaan se terveyslaskuri palveluksi nettiin. Miten se testaussuunnitelma muuttuu siitä, miten siihen esimerkiksi speksataan jotkut verkkopalvelun jutut tai jotkut tekniset yksityiskohdat ja muut. Ja tämä pointti on tässä se, että tehtävä 2 jälkeen tehtävässä 3, joka on siis se, missä voitte hyödyntää osana toista harjoitustyötä, tehkää vielä yksi laajennus siihen työhön, tuohon tehtävässä 2, tehtävässä 1 luotua suunnitelmaa, kumpi vaan teistä paremmin sopii lähtökohdaksi. Lisäspekseenä se, että se päätelaite tai on tämmöinen hajautettu sovellutus, jolla voidaan esimerkiksi pyörittää pienen myymälän varastokirjanpitoa, asiakasrekisteriä, verkkokauppaa, muita tällaisia. Eli käytännössä tämä pieni verkkokauppa, pieni verkkopalvelu mahdollistaisi myös sen, että siinä on se verkkokomponentin lisäksi myös kivijalkakauppakomponenttina. Ja tosiaan tämä tehtävä 3 on sellainen, minkä voitte sitten suoraan lyödä toiseen kakkosharjoitustyöprojektiin sisään ja käyttää sitä siinä. Jos nopeasti katsotaan, mitä noissa on noissa dokumenteissa, niin
No, tuo vielä strategiapuolta. No. Se oli tässä aikaisemmin, mutta etsitäänpä se nyt uudestaan. Eli täältä vaikka tästä dokumentista Test Plan Akile Corporationi. Yksinkertaisimmillaan suunnitelma on vaan sitä, että määritellään mitä testataan, kenelle tehdään, mitä riskejä, millä strategialla, mitä asioita. Sitten kun mennään tarkemmin eteenpäin, niin voidaan tehdä joko niin kuin yksittäiselle menetelmälle juttuja, speksata vähän rautaa sinne mukaan. Ja kuten luennolta varmaan muistatte, niin meillä voi olla master plan ja vaiheplanejä, tai sitten jos on kyseessä pienempi projekti, niin sekin riittää, että meillä on vaan niin kuin noita yksi tämmöinen niin kuin plan, joka kattaa koko projektin, mutta ei ole erityisen yksityiskohtainen. Tässä saatte käyttää omaa mielikuvitustanne. Pujun puolella on kanssa esimerkkidokumentti. Se näyttää tältä. Tämä lähtee siitä liikkeelle, että tehdään yksi isompi speksi ja sitten vaihekohtaisia asioita määritellään tarkemmin. Voitte hyödyntää tätäkin sillensä, että teette yhden speksin tällä masterplanilla ja siihen rupeatte sitten liitteinä laittamaan vaikka jotain noita akileja planeja niin kuin jokaiselle vaihekohtaiselle työskentelylle. Sillensä, että mitä mielestänne siihen hommaan pitäisi tehdä, on johonkin kirjattu ylös ja speksattu. Ja kuten aina ennenkin, mä annan teidän ruveta tekemään keskenään ne vastailen kysymyksiin. Ja katsotaan tuossa tasamaissa, että olette suunnilleen saanut ideasta kiinni parilla kommentilla. Kommentoin sitä, mitä kannattaa lähteä tekemään. Julia, Julia, lady, oh why, lady, oh, on a lot of love, on a lady, oh why, lady, oh, selvä, elikkä nauhuri pyörii taas, niin otetaan pari pointtia noista tehtävistä. Elikkä mä katson, tai siis huomasin tuossa täysin muita asioita tehdessäni, että te vissiin aloititte ihan sen varsinaisen kirjoitushomman. Mä itse otin vaan jotain pointteja ylös, mitä mä laittasin niihin niin kuin suunnitelmiin näillä spekseillä. Eli ekassa tehtävässä ajatuksena nyt oli vaan pistää tommonen simppeli vehje nettiin. Jos lähtee siitä ajatuksesta liikkeelle, että haluaa sen vaan saada speksattua pois käsistään, että on joku agile pohja olemassa, varsinkin sitten sillä ajatuksella, että sitten kakkos- ja kolmostehtävässä täydennetään sitä samanlaista pohjaa, niin ehkä jotain tärkeimpiä asioita tuohon testaussuunnitelmaan. Olisi kutakuinkin sen 29119 mallin pohjalta vaikka se, että mihin versioon, tai mihin versioon tätä suunnitelmaa käytetään. Jos sulla esimerkiksi, jos teillä vaikka viikon tai kahden välein kulkee iteraatiot jonkun skrummin mukaan, niin ettei tule vahingossa käytettyä vääriä noita speksejä. Milloin aloitetaan, milloin homma pitää olla valmis, mitä siinä testataan, eli toisin sanoen kokeillaanko me sen ohjelman käyttämistä vai palvelimen niin kuin toimintaa vai jos esimerkiksi sen terveyslaskurin tapauksessa mietitään, niin onko se pelkkää sitä softan kokeilua vai sen ihan fyysisen laitteen testaamista lyödään. Aikaisemmassa harjoituksessa oli puhetta siitä, että jos se laite vietäisi täppärin asennettuna jonnekin terveyskeskuksen aulaan, niin sitä laitetta kutakuinkin pitäisi kokeilla hivauttaa vasaralla, että se kestää julkisissa tiloissa käyttöön. Eli tehdäänkö tällaisia testejä, varsinkin kun kyseessä on tämmöinen hyvin yleisellä tasolla tehty speksaus. Tärkeimmät riskit, tai oikeastaan se, että jos jotain menee pieleen, niin kuka niistä asioista päättää, mitä tehdään esimerkiksi siinä tapauksessa, jos toi päädevaaja lähtee kävelemään kesken homman tai löytyy joku sellainen vika tai ongelma, mille ei pystytä mitään tekemään, kuka on se kaveri, joka päättää muutoksesta. Jos tarvitaan jotain mittareita,
mihin, mitä kerätään, minne ne tallennetaan, kuka niitä käyttää ja ennen kaikkea milloin lopetetaan testaamisen tekeminen. Eli millä perusteella se homma on valmis. No, niin kuin siinä ohjeessa oli, yleisiä linjauksia, jos strategiaan määrätään jotain tai on niin kuin jotain vaatimuksia, asetetaan jotain juttuja, pitää toimia Android-laitteella, Windows-koneesta ei niin väliä tai ihan mitä tahansa muuta, niin ne laitetaan tuohon kohtaan. Ja sitten tietysti, jos tehdään vaihe, jos on jotain lisäspeksiä, vaikka tuossa oli V-malli, yksikkötestausta, integrointitestausta tehdään mustalla laatikolla, niin varmaan siihen löytyy jostain tarkastuslistaa, että mitä niiden komponenttien pitäisi pystyä tekemään. Vaihtoehtoisesti johonkin yksikkötestaukseen checklisti siitä, että mitä siitä pitää tarkastaa ennen kommittia, eli se oli se uusi koodin muistivuodot, off by one, kaikki tällaiset hässäkät. Ihan vaan jos ei muuta, niin sitä varten, että voidaan sanoa, että se on katsottu. Ja koska käytetään tutkivaa testaamista, niin me nyt ei voida ihan miten tahansa ruveta vaan pakottamaan ihmisiä kadulta sinne toimistoon kokeilemaan sitä softaa. Jonkun se pitää järjestää, mistä me saadaan ihmisiä, mistä saadaan testipenkit tai kuka huolehtii siitä asiasta. Esimerkiksi se ei käytännössä vaadi kauheita tai niin kuin vaikuttaisi siltä, että se ei ole kauhean työlästä hommaa. Mutta esimerkiksi se, että asennetaan pelin kehitysversio proto johonkin pädiin ja mennään jonnekin OSKOS-keskukseen kiusaamaan ihmisiä, saattaa muodostua hyvinkin haastavaksi hommaksi, koska siinä tulee näitä, että pitääkö lasten vanhemmilta pyytää luvat ja pitääkö ostoskeskuksesta etukäteen pyytää luvat. Ja jos ei olla sisätiloissa, niin sitten kun rupeaa satamaan vettä, niin mitäs tehdään tällaisia käytännön asioita. Eli niin kuin miettiä vähän etukäteen hommia. No jos me laajennetaan pieneen nettipalveluun, kauppaan, jolla voi tilata vaikka jotain yksinkertaisia juttuja, jättää tilauksia, niin sama kuin ykköstehtävässä, itse piirtäisin arkkitehtuurista kuvan, oli se sitten deployment diagram tai vapaa kuva malliksi siitä, että minkälainen se, mitä mistäkin löytyy, tai jos siinä on jotain muuta tärkeää speksattavaa, niin laittaisin ne siinä mukaan. Vähän niin kuin siinä 29119 esimerkissä on mainittu niitä kaiken maailman niin, sensoreita ja mittareita siinä massaspektrometri-esimerkissä. Mitä työkaluja käytetään? Niillä on lähinnä sitä varten, että mille palvelimille se, niin kuin, tai siis tuon palvelimille kuin selaimille tai vastaaville se esimerkiksi on tarkoitus laittaa toimimaan. Mitä versioita, jos meillä on palvelinta siinä taustalla muuta, me varmaan halutaan kerätä jotain testikäyttäjädataa. Ja luulisin myös, että me ei myöskään haluta tuollaista verkkokauppapalvelua testata käytössä production laitteella, eli siinä pitäisi jonkunlainen testiympäristö tai testideploymentti tehdä ensin. Käytettävyystestaus, me tehdään asiakaspalvelutuotetta, erilaiset selainympäristöt, toimiiko kaikki yhtä kivasti kännykällä kuin selaimella, ja sitten jos halutaan ruveta oikein hyvistelemään, niin kokeillaan vähän kuormittaa sitä palvelinta, katsotaan, että meneekö se nurin kolmannesta vai neljännestä yliaikaisesta käyttäjästä. Tai katsotaan vaikka yksinkertaisesti sitä, että jos se palvelin on ostettu jostain farmista, niin kuin se järkevintä on totta kai tehdä, niin että se varmasti kestää nyt suunnilleen jotain edes sinne päin olevaa kuormaa. Tai pilvestä ihan mistä tahansa. Kolmanteen tehtävään mennessä otetaan tehdään samat kuin kaksi ja sen lisäksi tarkempi aikataulu. Siinä on luultavasti asiakasfirmaa. Siinä on enempi vaiheita, se rupeaa olla jo sen kokoinen homma, että siihen pitäisi varmaan olla enempikin deadlineja kuin ainoastaan se, että milloin sen pitää lähteä käyntiin. Tarkempi riskikartoitus, esimerkiksi meillä on asiakastietoa käytössä, joku perustietoturvaan liittyvät testaukset, jos ei mitään muuta, niin se, että ei asiakasrekisteristä lähde sähköpostit ja muut kävelemään. Jos nyt
ajatellaan, että se on joku pieni kauppa, joku verkkopalvelu, muu joku, vaikkapa joku Motonetin kokoinen kauppaketju, jolla on siis kivijalkamyymälöitä siellä täällä, verkkokauppaa muuta tai joku, mitä näitä nyt on, Tokmannia muuta, niin se on hieman ikävää, jos joku käy nussimassa sieltä kaikki asiakasrekisteritiedot. No, eri päätelaitteille pitää varmaan tässä vaiheessa olla jo keissit, jos meillä on toimistopääte, webbipääte, jotain muita laitteita, ne pitää jo tässä vaiheessa eriyttää. Niille pitää olla omat konfaukset, että miten se systeemin olisi tarkoitus toimia. Ja koska meillä rupeaa nyt olemaan näitä testausmenetelmiä aika paljon, eri tasot, verkkokaupan käytettävyystestaus, tutkiva testaus, tietoturvatestit, muut tällaiset, niin niitä rupesi niitä jo laittamaan eri liitteiksi ihan vaan sitä varten, että se dokumentti tai kokonaisuus pysyy luettavana. Jos se on semmoinen satasivunen raamattu, niin kukaan ei viiti ylläpitää tai lukea sitä. Ja niin kuin luennolla sanoin, parempi on speksata liian vähän kuin liian paljon ja sitten jättää se päivittämättä tai pitämättä ajan tasalla. Tällaisia ideoita. Onko nyt nopeita kysymystä saman tien tähän päälle? Tosiaan näitä pulletteja voitte sitten pyöritellä sinne omaan dokumenttiinne sisään. Jotain tämän tyylisiä asioita tulee siihen projekti kakkosen speksiin kanssa ainakin ajatuksen tasolla ottaa huomioon.